Tänään tulee tiukka ajopäivä kyllä. Hyvä keli tolla ja ei tuule hirveesti. Mennään kattelemaan mitä siinä näkyy. No niin. Asiaa. Koella kyllä maukasta praappia. Ai. Lähetään kattoo mitä tonne näkyy nyt tonne ramppipaikkaan. Täällähän on keli mitä parhain. Ai ja siellä konttu laittelee taas pensoja. Siellä taas kohta leivahtaa. No niin, nyt lähtee Kontson tyyliin ruokaliekit. Vai vittu, mehän polttaa meitä. Joo no, veetäänpä tässä radalla tämmönen alakulämpö. Pari hyppyä, raat, toisen lentään. Metsään. Kyllä tässä ei jää mitään. Tässä aina lämmittelee itsensä ja nyt vaan vittu rupee vetää. Semmonen eka hyppy, oh yeah! Siitä se lähtee päivä käyntiin. Eli tässä valetaan remppoo pirusti. Ei näytä aurinkoa olevan väliin. Menee ihan piru iisisti. Oh yeah! Täällä tänään sunnuntaina Saku in the place. Ja Joni in the place. Haloo. Hyvä meininki. Joo Kontso aloittelee vetään tollan. Näytetään vähän miten Kontso vetää. Juu, elikkä se vetää tuolla alkulämpöjä niin kuin minä vedin äsken. Ja kohta alkaa suuret vedot täältä Rautakylästä. Siinä näette kuinka Kontso tykittää. Tossa sitä alkulämpöä vaan vedetään. Tiukasti. Yhdenkään hypyt. Saa vähän kädenhallinta. Rappendappia Twitch-tyyliin. Tossa oli kyllä pitkä loikka. Twitcher nakker linkku. Kontso heittää ihan älytöntä linkkua tässä Suomen maaperällä. On se vaan, se on aika linkkukeisari toi Kontso. Kontso! Nyt lähti kyllä semmonen linkku, että oksat pois. Joo, tää on sitä ihmettelyä. Porukka kattoo kun Joni raidaa. Ei tässä mitään. Tämmöstä tää on. Lepäily. Ihmettely. Makkara syönti. Hakkeahan siihen vähän puita. Nyt on tiukat maat. Niin saa tuon pölkyn puille tuolla.
Syyä nyt sitten välissä. Ei ajettu. Joo, se alkaa muilta porukoilta olemaan viikonloppu ajot ajettu. Oli ihan rento viikonloppu äijien kanssa. Saku on kyllä yksi hauskimmista ajokavereista. Siellä se vene. Siellä on Saku. Loppukontsa lähtee himaan. Joo, siinä kaverit alkaa pakkaile tavaroita ja lähtee Himalajaan. Himaan pötköttää. Mä näytän nyt tää meitsin temput, mitä meitsi rykii tällä hetkellä ja miten mä teen ne. Miten meitsi venyy jne. Eli tää seuraava temppu on nimeltään Cordova. Seuraavaksi tulee Tsunami. Seuraavaksi tulee Seat Crappi. Supermani, se tulee kanssa tässä. Tässä tulee sitten siksakki. Ei mikään. Topin omaa liike. Topin omaa liike. Saksipotku. Jep, mä oon niin tulilla ja mä oon niin kuuma, että mä oikein savu on oikein. Savu nousee meikästä. Kuuma poitsu. Joo, mutta hyvät ajopäivät oli tänään. Ensi viikonloppuna jatkuu. Oh yeah. Ei no mitään. Me aletaan lopettelemaan näihin täältä tänään ja sillä viisi, että huomenna jatkuu taas, että näin poispäin. Pysykää niissä me näissä. Adios, amigo.